21. lokakuuta 2021 kello 22.50. Tukholma, Hammarby. 19-vuotias rap-artisti Nils Einar Grönberg vietti iltaa kerrostaloasunnollaan varakkaalla Hammarby Sjöstadin alueella. Mukana olivat hänen ystävänsä, rap-artisti Adel sekä Dumle-niminen henkilö. Kolmikko oli käynyt läheisessä pyörävarastossa, todennäköisesti polttamassa k***ta. Poistuessaan varastosta heitä lähestyi 2 aseistautunutta miestä, jotka avasivat tulen heidän suuntaansa. Ampumisen seurauksena Einar ja Adel pakenivat eri suuntiin. Dumle ilmeisesti palasi varastoon. Einar juoksi sisäpihalle, todennäköisesti yrittäen päästä kotitalonsa rappuun. Hän valitsi kuitenkin väärän oven, eivätkä avaimet toimineet. Hetkeä myöhemmin häntä ammuttiin useita kertoja lähietäisyydeltä. Lähistöllä olleet asukkaat riensivät apuun, mutta osa tunnisti Einarin ja alkoi kuvata tapahtumaa. Video levisi nopeasti sosiaalisessa mediassa ja monet Döds Patrullen jengin jäsenet jakoivat sen eteenpäin. Epäillään myös, että ampujat kuvasivat tapahtumaa FaceTime-puhelussa henkilölle, joka mahdollisesti tilasi murhan. Einar kuoli saamiinsa ampumahaavoihin tapahtumapaikalle. Pian somessa alkoi kiertää video, jossa 2 maskeihin pukeutunutta miestä kuuntelee Einarin kappaletta Voim, esittelee käsiasetta ja käyttää Hammarby Sjöstadin sijaintitunnistetta. Seuraavana aamuna koko Ruotsi heräsi järkyttävään uutiseen murhasta, joka nousi lehtien etusivuille. Alkoi laaja spekulointi. Oliko kyseessä palkkamurha? Einaria oli uhkailtu somessa vain päiviä ennen kuolemaansa. Poliisi epäili hänen olleen osallisena 2 viikon takaiseen puukotukseen Tukholman Nosh & Show pubissa. Tämän jälkeen Einarin uskottiin pelänneen henkensä puolesta ja maksaneen suojelurahaa rikollisjärjestöille. Einarin osoite oli ollut salainen, mutta sen paljastuminen tapahtui huumausainetutkinnan oikeudenkäyntiasiakirjojen julkistamisen yhteydessä asiassa, jossa Einar oli itse epäiltynä. Poliisi alkoi tutkia, miksi ampujat eivät hyökänneet heti heidän astuttuaan rapusta pihalle ja millainen rooli Adelilla ja Dumlella oli tapahtumiin. Toukokuussa 2022 Ruotsin uutislehdet kirjoittivat, että Einarin murhassa apua antaneeksi epäiltiin rikollisverkostoihin sidoksissa olevaa henkilöä. Tämä osoittautui olevan Dumle itse. Joulupäivänä 2022 Dumle murhattiin teloitustyylillä kotialueellaan Rinkebyssä. Poliisi epäilee tietävänsä, kuka Einarin murhan tilasi ja kuka sen toteutti, mutta todisteiden puuttuessa ketään ei ole pystytty pidättämään. Mitä todella tapahtui? Mitä sinä luulet tapahtuneen? Ketkä ovat syyllisiä? Kommentoi alle oma näkemyksesi, oliko kyseessä suunniteltu kosto vai jotain muuta. Jos haluat, että käsittelemme tapausta tarkemmin ja syvällisemmin tulevissa videoissa, kerro sekin kommenteissa. Tämä tapaus jakaa mielipiteitä ja ehkä juuri sinulla on näkemys, jota muut eivät ole vielä kuulleet.